Tervetuloa Paulin pakeille. Tällä kertaa keskustelemme tarinoita terveydestä ja vieraana on Minna Kokki. Tervetuloa Minna. Kiitos. No mistä sun terveystarinasi alkaa? Terveystarina alkaa ehkä enemmänkin henkisen polun myötä. Eli tuossa kävin noin puoli vuotta sitten tässä samaisessa paikassa istumassa ja vähän avasin silloin jo asioita, mutta noin vuosi sitten tai pari vuotta sitten marraskuussa koin henkisen heräämisen ja siitä rupesin sitten enemmän työskentelemään oman sisimmän kanssa. Ja oikeastaan kun mä löysin luontoyhteyden, niin siitä alkaa niin kuin mun tämmöinen hyvinvointi. Et mä oon kokeillut kaiken näköisiä energiahoitoja ja kvanttihypnoosia ja regressioita. Et niistä on ollut tosi iso apu omassa tämmöisessä trauman purussa ja se on ollut iso osa omaa hyvinvointia. Mutta oikeastaan se luontoyhteys oli se, mikä sai mun dosetista lääkkeet pois. Et mulla on ollut ADHD-lääkkeet ja on ollut migreeniestolääkkeet, allergialääkkeet, diabeteslääkkeet ja mitä kaikkea siellä on ollutkaan. Olen ollut semmoinen Google-diagnoosien tekijä. Mulla on ollut ties mitä vaivoja, koska kehossa on ollut kaikenlaisia tuntemuksia. Sitten kun vähän googletti, niin sieltä löytyi aina vastaus kaikkea. Ja sitten kun lääkäriin meni, niin sit sanoi sen oman epäilyn, niin sitten tietenkin sieltä tuli siihen antibiootit ja kaikki mahdolliset. Mutta tämän oman henkisen polun myötä niin en ole kyllä lääkärissäkään käynyt. Mä oon aina pysähtynyt sen mun kehotuntemuksen ääreen ja kysynyt mun keholta, että mitä tää kiput meinaa. Ja sit sieltä on lähtenyt nousemaan asioita, mitä on käsitellyt. Ja jännä juttu, mutta kipu on aina hävinnyt myös sen myötä. Ennen vanhaa, kun ei ollut Googlea, niin jokaisessa kodissa oli iso lääkärikirja ja sieltä ne tädit ja mummot aina kaivoivat, että mikähän tauti heitä vaivaa. Että no miten sä löysit tämän luontoyhteyden? Oikeastaan mun rupesi tulemaan semmoinen tunne, että mun pitää vähän kävellä. Ja sitten jossain vaiheessa, kun mä lähdin kävelyllä, niin, tai se oli ensin sitä, että mä soitin kaikki kaverit läpi, että voitteko tulla kävelyllä. Ja sitten kun kukaan ei jostain syystä koskaan päässyt, niin sitten mä jouduin, niin kuin kirjaimellisesti jouduin menee yksin, koska mulla oli sisällä niin vahva tunne, että mun pitää päästä ulos. Ja alkuus oli semmoista, että mä kävelin ihan vaan kävelyteillä ja sitten se pikkuhiljaa meni siihen, että mä menin metsään ja pikkuhiljaa rupesi tuntua, että pitää nojata puuhun tai istua kivellä ja sulkea silmät. Ja nykyään mä oon siis ihan hullu paljas jalkailemaan. Ja no nyt rupesi tulemaan porukkaa paikalle. Mä oon aivan kylmillä väreillä. Oikeastaan tässä vaiheessa näköjään pitää kertoa. Viime kerralla kun olin, niin mä sain semmoset jännät kylmät väreet ja mä en silloin osannut kertoa, mitä se on. Ja nyt mä voin sanoa sen, että se oli äitimaa. Että hän viestii tosi vahvasti mulle ja on lähellä tosi,
tosi paljon, että kun mä oon tullut auttamaan häntä voimaa hyvin, niin hän puolestaan auttaa mua voimaa hyvin. Sä mainitsit kylmät väreet, niin se tuntuu aika monella oleva merkki siitä, että jotain merkittävää tapahtuu tai Kyllä. Se asia on totta, mistä puhutaan. Kyllä. Ja tää on niinku silloin, kun mä tunnen mun vasemmassa ulkoreidessä, niin se on silloin äitimaa, mutta nyt tuli taas uusi juttu, että mä tunnen sen myös toisella puolella. En tiedä mikä, onko tää sitten täällä alkulähde, en osaa sanoa, mutta hyvin vahvasti ja kyyneleet rupeaa vuotamaan, niin se on mulla aina merkki, että äiti Maria on paikalla. Kumpi puoli on feminiini energia ja kumpi on maskuliini energia? Vasen on feminiini ja maskuliini on oikein, mutta nyt on kyllä, että se on jännä, että äitimaa... No äitimaa tulee tietenkin täältä niin. Näin, joo. Mutta et kuka se sinne oikealle puolelle? Se on sitten, mä sanoisin, että se on se isä taivas. Kyllä, kyllä. No mitä äitimaalla on sulle ja sun valitukselle katsojille asiaa? Hän toivoo, että kaikki löytäisi sen luontoyhteyden, koska se luonto tuo meille niin paljon rauhaa ja luonnossa me muistetaan se, ketä me ollaan. Et me saadaan suora yhteys silloin, kun me maadotutaan ja nimenomaan ollaan läsnä siellä. Ei semmoista, että suoritetaan hirveätä hölkkää, kuulokkeet korvilla, kuunnellaan jotain musiikkia, vaan nimenomaan kuunnellaan niitä luonnon ääniä ja ollaan ja hengitetään. Mä teen tosi paljon itse niitä, että mä vaikka istun männyn juuressa silmät kiinni ja mä vaan hengitän. Mä keskityn ainoastaan hengitykseen ja se on se läsnäolon tila. Se ei tule sillä, että me suoritetaan sitä ulkoilua, vaan se, että me ollaan ja ei tehdä mitään muuta kuin ollaan. Ja sitä äitimaa toivoo, että jokainen löytäisi sen yhteyden nimenomaan siihen omaan korkeimpaan, koska se tulee siinä läsnäolon tilassa. Ja itse olen huomannut myös sen, että kun vaikka halaan puuta, jos mulla on särkenyt päätään, kun mä laitan otsan puuhun, mä käytän aina mäntyjä mun särkylääkkeenä, niin kaikki kivut lähtee. Ja sama, että jos on vähäkään tuntuu, että on ahdistunut olo, niin kun otan kengät pois ja isken ne vaikka kallioon, niin se ahdistus katoaa saman tien. Mä oon tottunut kysymään näitä sanoja, jotka ei ole välttämättä kaikille katsojille tuttua, niin mitä on maadoittuminen? Maadoittuminen. Mä en osaa sanoa sitä, mitä se niin kuin sähkötermissä, sitähän ei käytetään. Ei tarvitse, kerro omilla sanoilla. Mutta se, mitä niin kuin mulle maadoittuminen on, että mä yhdistyn siihen maayhteyteen ja nimenomaan sitä myötä, kun mä oon paljon jaloin, niin mä saan yhteyden sinne äitimaan ytimeen. Ja se taas tekee mulle sen, että mulle maadoittumisen puute toi mulle diagnoosin nimeltä ADHD. Eli kun mä olin maadoittumaton, niin mulla oli niin sanottuja tämmösiä ADHD-oireita. Ja mulla on edelleen se diagnoosi olemassa, mutta se ei vaikuta mun elämään yhtään millään tavalla. Ja mä niinku oon huomannut sen, että siihen ei todellakaan tarvii sen luontoyhteyden jälkeen mitään lääkitystä. Sä sanoit, että on yhteys maa-äidin ytimeen, niin kerrotko siitä katsojille, että mikä on maa-äidin ydin? Monihan sanoo, että se on kristalli. Ja mä näen sen, tietyllä tavalla kristallina, mutta mulle se on semmoinen vähän niin kuin voimalähde, semmoinen varavirta, akku. Miksikä sitä haluaa sanoa? Mä en itse käytä kauhean virallisia termejä. Mulla on aina se semmoinen, että mä huomaan, että mä oon se, ketä kertoo ehkä vähän rautalanka silleen suoraksi vaan niin kuin asiat. Että ei tarvii olla kaikesta aina niin virallista. Mutta se on se, mistä niin kun, silloin kun mä oon ulkona ja isken jalat maahan, niin mä imen sieltä sen mun elinvoiman. Ja sitä myötä se mun elinvoima virtaa tonne ylös ja mä saan sieltä myös takaisin ja se virtaa äitimaahan. Että se on semmoista jatkuvaa virtaa. Ja se, mikä on tosi tosi tärkeetä, on se, että me kaikkihan puhutaan aina siitä, että haluttaisiin valaistua ja yhdistyä sinne ykseyteen. Niin se tapahtuu nimenomaan sillä, että me ensin yhdistytään äitimaahan ja sen kautta sinne ylös alkulähteeseen ja sitten me muistetaan, ketä me ollaan. Ja sen jälkeen me ruvetaan tältä meidän vatsan alueelta työstämään meidän chakroja. Eli kaikki traumat tallentuu tänne alempiin chakroihin.
Ja niin kauan kuin siellä on traumoja, niin me ei pystytä oikeastaan saada sitä meidän energiaa virtaan niin vapaasti, että pystyisi saamaan sitä niin sanotusti euforista olotilaa. Ja sanotaan, että tässä on viimeisen vuoden verran vatsan aluetta tutkiskeltu siihen pisteeseen, että nyt mä voin sanoa, että mä oon saanut sen olotilan hyvin vahvasti. Ja omat traumat on vähän väistynyt, mutta nyt mä pystyn sitten katsoa, kun mun perhe rupeaa työstämään omia. Että mä seuraan vähän sivusta, että miltä se traumatyöskentely tuntuu muille. No mites muut sakrat, että juuri sakra taitaa liittyä eniten niihin traumoihin, mutta sitten ylempänä on muitakin sakroja. Kyllä se, mä koen, että se on niin kuin juuri sakra, sakraalisakra, napasakra ja sitten solar plexus on ne tärkeimmät, mitä pitää työstää. Ja sitten kun niitä työstää, niin sydänsakra aukeaa aika voimalla myös niiden aikana. No voiko siitäkin sanoa, että tyvestä puuhun noustaa? Kyllä, nimenomaan. Ja se mitä on tosi vahvasti tullut myös kanavointien avulla itselle, niin kaikki ihmiset on koko aika auki ylemmistä sakroista, niin kuin sanotaan, että kolmannesta silmästä ylöspäin. Kaikki on koko aika auki, oli skeptikko tai ei, ja he ei vaan tiedä sitä millään tavalla. Ja sitten kun puuttuu se maadottuminen tai tietoisuus tai se semmoinen rauhantunne, niin se on ehkä vähän sekopäistä voi olla se olotila niiden, kun on täysin auki. Ja mä oon aina halunnut, että mulle tuodaan niin kuin tosi fyysisiä tuntemuksia tai fyysiseen todellisuuteen jotain, että mä uskon, että joku asia on totta. Niin mulla on tapana suihkussa meditoida ja kerran mun 7-vuotias sitten parkkeeras pyllysä mun syliin siinä ja sitten oltiin kimpassa siinä suihkussa ja sitten mä kysyin häneltä, että kun laittoi silmätkin, että mitä hän niin kuin näkee. Ja en muista, mitä hän siihen vastasi, mutta mulle tuli lisäkysymys ja mä en muista sitäkään, mutta mä muistan hänen vastauksen. Ja se oli, että ei, se ei ole mahdollista tässä ulottuvuudessa. Ja siinä vaiheessa mä olin silleen, että mitä? Ja hän sanoi uudelleen, että se ei ole mahdollista tässä ulottuvuudessa. Ja sitten mä katsoin jo suihkun kattoon, että siis mun 7-vuotias kanavoi. Mä en ole ikinä puhunut hänelle ulottuvuuksista tai henkimaailmasta. Että mä haluan, että hän avautuu itse näille jutuille. No hän oli jo avautunut. Et se oli mulle se fyysinen merkki siitä, että mä uskoin, että kyllä kaikki täällä pystyy, niin kuin, tai kaikki on auki ja pystyy aistimaan. No, tarkoittaako se, että monella on pää pilvissä, mutta ei ole jalat maassa? Kyllä. Ja niin kauan kuin on pää pilvissä, niin ei muista kuka on. Ja se on enemmän semmoista, tietyllä tavalla voi olla jopa ekon ohjaamaa. Et silloin kun on tosi vahva yhteys sinne äitimaahan, niin silloin sä oot niin semmoisessa rauhan ja tasapainon tilassa, että se eko niin kuin pikkuhiljaa vähitellen menee tonne vähän niin kuin reppuselkään. Et me tarvitaan ekoa kyllä, että sitä ei pidä niin kuin unohtaa, että se on meille hyvä työkalu, ettei meistä tule kynnysmattoja. Mutta se on semmoinen kaveri, kenen ei pidä antaa ohjata kuitenkaan. Ennen vanhaa olisi sanottu, että se on hyvä renki, mutta huono isäntä. Nimenomaan. Aika monessa meditaatiossa kehotetaan kuvittelemaan, että jalkapohjasta lähtee juuret ja menee sinne äitimaan sydämeen. Niin onko se sama asia kuin tämä maadottuminen? Kyllä. Ja alkuun mä pystyin tekemään sitä, mutta mitä enemmän oma tietoisuus laajeni, niin voin sanoa, että mulle ei auta nämä mielikuvat enää. Että mulla on ihan ne ADHD-oireet tulee siinä vaiheessa takaisin, että mä vaadin sen fyysisen siinäkin. Mulla on aina ollut tosi tärkeä kohdata vaikka asiakkaatkin, niin kuin, että mä saan halata heitä ja niin kuin olla läsnä. Se läsnäolo on tosi tärkeää. Niin se sama toimii nyt tässä maadottumisessakin, että ei onnistu enää mielikuvilla. Et se vaatii sen, että eilenkin kävelin tuolla ihan kunnon kuravelleissä ja mun äiti naureskeli sit, kun olin vähän somea laittanut storyin, että siellä on varpaat mudassa, niin mun äiti oli naureskellut sille, mutta se olotila, mikä siitä tulee, niin se on kyllä. Mä kikatin kuin pikkutyttö siellä, kun muta tuli sieltä varpaiden välistä, että se oli kivaa. No onko se ainoa tapa, miten sä hoidat itseäsi vai käytätkö sä näitä luontaishoitoja tämän maadottumisen ja luontoyhteyden rinnalla? Joo, kyllä jos mulla tulee semmoinen tunne, että kaipaa jotain, ja useimmiten se tulee silloin, kun lähtee trauma purkaantumaan, että sitten jos ei ole ihan sata varma, mikä, niin kuin, että mikä auttaisi ja ei pysty vaikka sillä
itsenäisellä hiljentymisellä saada kiinni siitä, niin sitten ehdottomasti. Mä oon itse asiassa jännä, miten tämä johdatus on toiminut jo. Mä oon joku, mitähän siitä olisi 15 vuotta, 15-10 vuotta, niin oon ollut oppisopimuksella kampaamolla ja siellä mulle muun muassa opetettiin kuumakivihieronta. Eihän mä siitä silloin mitään ymmärtänyt muuta kuin, että onpa ihana rentouttavaa niin kuin palvelu asiakkaalle, mutta että se on yksi niin kuin tosi voimallinen tämmöinen, kun nämä kivet kuitenkin tuo siihen semmoisen oman energiansa ja sitten se on niin kuin muutenkin hyvä rentoutus, mutta sitten siinä on vielä ne kivet lisänä. Onko se vähän niin kuin kävisi saunassa kuumassa löylyissä? No tavallaan. Ja sitten olen kokeillut myös kuivakuppausta. Ja monelle on kuppaus varmaan tuttu, että siinähän niin kuin tehdään se viilto, että sitten veri lähtee sieltä. Mutta tässä pahaa veri. Kyllä, paha veri nimenomaan. Mikä siitä tekee pahaa? Niin, onko se sitten semmoinen meille turha tämmöinen tietynlainen esimerkiksi energia ja kuona sitten poistuu sen mukana, mutta onko hyvää ja pahaa, niin se on toinen juttu, että onko vaan asioita. No miten se kuivakuppaus toimii? No kuivakuppaus on muuten sama, mutta siinä ei tehdä sitä viiltoa, että siinä ei tule verta, mutta siihen tulee siis se mun ja mun miehen selkä näytti ihan siltä, kun sinne olisi heitetty eri kokoisia meetwursteja. Että se oli oikeasti, että se tekee tosi ison mustelman. Ja onneksi mies onko se, että se tarrautuu ihon lujasti. Joo. Ja sitten kun se irrotetaan? Joo, niin ja sitten niitä kuppeja saatetaan niinku oikein silleen liikutella ja sitten ennen sitä niinku on näillä niinku kuossakivillä tehty. Siitä en osaa sen enempää tehdä tai sanoa, että mitä sen merkitys. Mä oon vaan ollut, se on vähän sama kuin ajan autoa, että en mä autoista mitään ymmärrä, niin se oli tosi kiva niin kuin kokea, että miltä se tuntui. Laitetaanko ne kuivakupit tiettyyn kohtaan ihmiseen? Joo, siis no mulla on ollut parhaimmillaan koko selkä ja kädet ja sitten on ollut niskassa ja kaulalla. Et se oli, onneksi mies oli mukana, kun kaulalle laittoi, niin siellä oli, näytti vähän fritsuilta. Niin, mutta että onko ne jotain energiapisteitä tai jotain vastaavia? Vähän sama kuin akupunktiossa, niin sitä pystyy hyödyntämään siihen tai näin olen käsittänyt. Ja. No mitäs muita hoitoja sä oot käyttänyt? Sitten no, tietenkin energiahoidot ja nämä tämmöiset hypnoosit erilaiset. Ja mä koen näistä hypnooseistakin, että rakkaalla lapsella on monta eri nimeä, mutta kaikki on tavallaan samaa. Kaikki työstää sieltä alitajunnasta. Tarkoitatko kvanttihypnoosia ja niin edelleen? Kvanttihypnoosia ja sitten regressiohoitoja. Yeah. Että mä oon itse käynyt regressiohoidon koulutuksen, mutta sitten huomasin, että mun hoidot rupesi menemään siihen, että ne olikin vähän niin kuin kvanttihypnoosia. Ja mä mietin, että mikä juttu tämä on, kunnes mä tajusin, että se on vaan ehkä siinä rentoutusmenetelmässä on vähän jotain eroa. Mutta samaan ilmiöhän ne kyllä, perustuu. Kyllä, kyllä. Että sen takia mulle ei enää esimerkiksi, mä en mainosta, että se olisi regressiohoito, että se menee istunnon kautta. No mitä siinä regressiohoidossa tai kvanttihypnoosissa tapahtuu? Siinä pääsee työstämään omaa alitajuntaa ja se on tosi voimallinen väline nimenomaan silloin, jos itse on vaikka vähän hukassa, et ei tiedä mitä niin kuin työstää, niin sieltä lähtee paljon tuleen, niin kuin, nyt mä huomaan, että tämän viimeisen puolen vuoden aikana on ollut niin itsenäisessä työskentelyssä kuin sitten asiakkailta noussut, niin sisäinen lapsi. Et meidän pitää jokaisen muistaa työstää meidän omaa sisäistä lasta. Me tarvitaan sen pienen tyypin tukea siitä, että me muistetaan, mitä niin kuin elämä on siinä nimenomaan läsnäolon tilassa ja semmoisen ilo ja riemun kautta. Kerrosko taas katselijoille, mikä on sisäinen lapsi? Se, miten mä koen sisäisen lapsen, niin se on se, joka on meidän lapsuudessa ottanut kaikki tavallaan iskut vastaan ja vähän niin kuin mennyt semmoiseen tiettyyn suojakuoreen ja tälleen aikuisiällä. Tämä on kiva puhua, kun mä oon koko ajan ihan kylmillä väreillä. Niin tälleen aikuisiällä niin monella rupeaa olemaan elämän tilanne semmoinen, että kestääkin ottaa niitä iskuja vähän eri tavalla. Ja siinä vaiheessa alkaa se meidän sisäinen lapsi vähän niin kuin tulee esiin ja ne traumat rupeaa pikkuhiljaa nousemaan siellä. Ja
sit sisäiselle lapselle vaan antaa paljon rakkautta ja hellyyttä, niin sitä niissä hoidoissa paljon tehdään. Ja sitten myös niin kuin, niitä pystyy ihan, mulla on esimerkiksi oma sisäisen lapsen työskentely lähtenyt sillä, että mä menin saunaan, sauna on tosi maadoittava paikka myös, niin menin sinne ja ajattelin, että otan siinä semmoisen läsnäolon hengittelyt ja niin kuin ajattelin, että nyt saa nousta jotain, jos on työstettävää ja ei mitään ruvennut kuulua ja morpes jo hermostuttaa, koska on toisinaan hieman tämmöinen malttamaton. Ja sit mä turhauduin ja yhtäkkiä mä huomasin, että mä rupesin niin kuin heijaamaan ja mä rupesin sit hyräilemään. Ja siinä vaiheessa mulla tuli vaan vahva tunne, että nyt mun pitää mennä niin kuin ottaa puhelin ja äänittää suihkunurkassa. Ja äänitin silmät kiinni tämmöisen, mulla tulee aika paljon valokieltä ja valolaulua, niin äänitin tämmöisen valolaulun ja siis silmät kiinni painoin äänityksen ja sammutin sen siinä suihkun nurkassa. Ja sit mä menin sen jälkeen saunaan ja mä huomasin, että mä rupesin niinku tekemään tälleen näin. Ja sit mä tajusin, että mulla on ollut siis kohdussa 2 kertaa napanuora kaulan ympäri. Niin mä rupesin tavallaan poistaa sitä itseltäni. Ja sitten mä huomasin, että mä heijaan itteeni ja mä kävin siinä tiettyjä eri ikävaiheita. Ja mä koko ajan sanoin sille mun sisäiselle lapselle, että se on hyvin rakastettu ja se on turvassa, että enää kukaan ei tee mitään pahaa. Ja niin kun tein semmoista turvallisuuden tunnetta hänelle ja sitten se purkautui itkuna ja semmoisena tosi hyvänä olona. Ja hauska sinällään, että tämä valolaulu, minkä mä tein, niin se oli äiti Marialta. Ja äiti Mariahan on tosi semmoinen meidän niin kuin varsinkin sydänsakraa hoivaava ja meidän sisäisen lapsi, jos kaipaa apua, niin hän tulee aina kuvioihin auttamaan. Ja hänhän on myös yksi ylösnoussut mestari. Ja se mun tämä äänite oli 3:33, ja se on kuitenkin mestareiden numero. Niin se on jännä, että on just silmät kiinni painanut sopivasti sen mittaisen. Mä oon tottunut näitä henkisiä syvistyssanoja aina kysymään, niin mitä on valokieli? No valokieli on semmoista, mä koen, että sille ei aina ole mitään niin kuin suomennosta, mutta mun kautta tulee esimerkiksi hoitotilanteissa eri entiteetit saattaa tulla. Mä lähden kotolta autolla ajaan, niin tännekin tullessa mä yhtäkkiä rupesin vaan höpisee sitä. Se on tosi puhdistavaa ja energioita kohottavaa, vaikkei sitä aina ymmärtäiskään. Ja sitten välillä, kun mä pidän näitä kehityspiirejä, niin siellä kyllä niin kuin hoitotilanteessa joku on ollut silleen, että hei, mä ymmärsin täysin, mitä sä sanoit. Ja sitten hän kertoi suomeksen ja mä sanoin, no niin, hienoa. Mitä on nämä sun mainitsemat entiteetit? Ne on tämmöisiä olentoja, mitä me ei nähdä. Että niitä toki on niin kuin valon puolella, että varjopuolella, mutta mä koen sen, että nämä varjopuolen tyypitkin, niin nekään, mä koen, että he ei niin kuin oikeasti, niitä ei tarvitse pelätä. Ja mulle oikeastaan suurin, niin kuin, mulle tulee sana läpimurto mieleen, niin mun polulla oli se, että mä pystyin päästää siitä pelosta irti. Se oli oikeastaan se, mikä niin kuin oli iso askel siihen mun omaan hyvinvointiin myös. Koska siinä vaiheessa, kun päästi siitä pelosta irti, että mulla tuli vaan syvä ymmärrys ja hirveä rakkaus myös heitä kohtaan, niin mä huomasin, että he lähti mun kentästä pois. Et siinä vaiheessa, kun pääsee pelosta pois, niin silloinhan me nähdään kaikki asiat vaan rakkauden näkökulmasta. Ja mä koen, että on 2 suurta voimaa, mitä tää täällä maailmassa hallitsee, niin se on rakkaus ja toinen on pelko. Niin, ennustaa ihan eri värähtelytasoja. Kyllä. Kun sanot, että jotain asiaa ei näe, se tarkoittaa vaan, että se värähtelee eri taajuudella kuin mihin meidän silmät on tottuneet. Kyllä. Ja sitten siinä vaiheessa, kun pystyy kohottamaan niitä omia värähtelytaajuuksia, niin sitten niitäkin rupeaa näkemään. Että no kerropa nyt katselijoille, että miten kohotetaan sitä omaa värähtelytaajuutta. Se on nimenomaan, että käännytään tänne sisäänpäin ja työstetään ainoastaan sitä omaa sisäistä, niitä omia haavoja. Et se on helppo niin kuin vaikka riitatilanteissakin ajatella, että no toi toinen teki väärin ja sitten niin kuin takertuu siihen, että kun toi teki noin, niin mä tunnen näin ja että toi teki väärin. Mutta eikö siinä ole kyse, että
se oli sinun tunne ja nimenomaan. Sä valitsit sen oman tunteesi. Kyllä. Ei se ollut sen toisen kyllä. syytä. Ja tässä aikakaudessa on tosi paljon niin kuin huomannut, että kaikki meidän ulkopuolelta oleva, niin se on vain peiliä meidän omille sisäisille tunteille. Ja mulle paras henkinen opettaja, tai niin kuin paras, hän ei ole henkinen vielä, mutta paras opettaja on ollut mun 15-vuotias poika. Hän on tämän yhteiskunnan silmissä ongelmanuori, mutta ilman hänen näitä ongelmanuoren toilailuja mä en olisi päässyt syvälle mun sisimpään tutkimaan niitä mun syvimpiä haavoja. Ja sittenhän tämä pikkuhiljaa se peili vaan hiipu, kunnes se rupesi osoittamaan toiseen suuntaan. Mutta... No, hän on varmaan valinnut sinut äidikseen ihan tarkoituksella. Kyllä, ja sen takia se oli niin, kuin niin upea oivaltaa, että lapsethan inkarnoituu nimenomaan tiettyyn perheeseen. Tietyille vanhemmille, just sen takia, että he niin kuin sillä omalla käytöksellä, olisi se kuin ongelmaista tahansa, niin sillä he nimenomaan on tullut puhdistamaan sitä, että me joudutaan kohtaan ne meidän haavat ja käsitellä ne. Vai voisiko nykyään sanoa, että saadaan kohdata? Nimenomaan kyllä. Se on, toisille se on niin kuin joutumista, jos ei ole valmis siihen, mutta... Mutta se on jotenkin, itse on, mä koen, että mä oon aina ollut sen verran masokistiluonne, että jotenkin niin kuin talla pohjaa vaan ja traumoi päin, niin sillä siitä on päässyt. Siihen taitaa liittyä myös sielun sopimukset, että kyllä. sovitaan, että no ole sinä tällä kertaa äiti ja minä olen poika ja kyllä. päinvastoin. Ja mä oon siis ihan varma, että mun tämä teini niin on mua vanhempi. Sielun tasolla. Et mä oon hänelle sanonutkin siitä ja sit hän heti on silleen, että hei äiti, hei, että eikö sun sit pitäisi tehdä näin ja näin, että jos mä oon sua vanhempi. Että. Mutta sit kun itse oivaltaa nimenomaan omasta sisimmästä asioita, niin siitä alkaa se hyvinvointi. Ja ei tuu semmoista, ei stressaa maailman asioista, vaikka maailmassa pysyisi kaikki kauheudet, niin kuin sodat ja ja sen sodankin tarkoitus on nostaa meidän sisältä jotain, että jos vaikka pelkää sotaa tai että sota tulisi Suomeen, niin se pelkohan on meidän sisällä. Ja siinä vaiheessa, kun siitä pystyy irrottaa, niin se vapauttaa meidät siitä tunteesta. No me varmaan puhutaan tässä yhteydessä, että mitkä asiat triggeröi. Että kun tekee tätä sisäistä puhdistusta, niin sitten ei hermostu niin paljon, että mitä Facebookissa tai jossain muussa nimenomaan. Kirjoitettu. Ja alkuun sitä teki silleen vaan, että no mä en sitten mene noihin ryhmiin lukemaan tai että no mä en katso uutisia. Tai... Mutta nykyään sitä pystyisi katsoa vaikka uutiset ja olla silleen, että ei tässä ole mitään. Niin kun, että nyt yritetään pelottaa ihmisiä tommosella. Tai... Että se jotenkin se suurin muutos, kun on tapahtunut nimenomaan sisäisesti, niin se on jotenkin niin kuin... Mä ymmärrän, että mun läheiset, semmoset, ketkä ei hirveän usein ole munkaan tekemisissä, niin he saattaakin olla silleen, että mikä tuolla on, että tuosta on tullut ihan sekava. Vaikka mä koen koko ajan, että mä oon paljon rauhallisempi ja mä oon paljon enemmän läsnä mun perheelle ja mä teen niitä asioita, millä on niin kuin oikeasti merkitys. No voiko sanoa, että niin kauan kuin se sisäinen lapsi ei voi hyvin, niin pelolla voi johtaa. Kyllä. Ja se on tosi tärkeää sitä sisäistä lasta. Eli huolehtii. Sitä kannattaa huolehtia siitä kyllä. ja rakastaa. Niin. Kyllä, koska hän tarvii nimenomaan sen vahvan ja voimakkaan aikuisen rakkautta ja tukea, mutta me tarvitaan sit niinku aikuisena sen niinku sisäisen lapsen sitä läsnäoloa. Ja, kun lapsethan on tosi läsnä ja ne on tosi aitoja, niin se sisäinen lapsi tuo meille sitä, että me ollaan läsnä ja nimenomaan ilo ja onnen ja riemun kautta nähdään maailma. No voiko tästä päätellä, että sulle tämä itsensä hoitaminen hyvinvointi lähtee hyvin paljon henkisistä ajatuksista? Kyllä. Ja moni ajattelee, niin kuin, että me ollaan irrallisia henkisyydestä. Että, niin kuin, että on henkisyys ja sitten on niin kuin tämä minä, joka suorittaa tätä. Mutta mä koen, että ne ei ole irrallaan toisistaan. Sitten kun oivaltaa sen, että me ollaan kaikki henkisiä olentoja, niin sitten rupeaa se... Niin kuin arki rullaantuu silleen, että... No eikö voi sanoa, että meillä on keho, mieli ja henki, ja näiden kolmen täytyy kaikkien olla kunnossa, että itse kyllä. voi hyvin. Että... Kyllä, ja nimenomaan ne on kaikki, niin kuin voi olla tässä samaa aikaa, että niiden ei tarvitse olla mikään semmoinen irralliset toisistaan. No meillä alkaa
tämä haastattelu aika pikkuhiljaa loppumaan, niin mikä on se viesti, minkä sä haluat sanoa tämän ohjelman tuleville katsojille? Oikeastaan se, että nauttii hetkestä. On läsnä hetkessä itselle ja läheisille ja tekee asioita, mikä itsestä tuntuu hyvältä. Nimenomaan se, mitä niin kuin sydän sanoo, eikä se, mitä kaveri sanoo, että pitäisi tehdä. Tai, että kuuntelee omaa sydäntä ja työstää omaa hyvinvointia. Niinhän muuta hetki ei ole kuin tämä nyt hetki. Nimenomaan, ja se pitää vaan oivaltaa. Kiitos, Jenni. Kiitos. Thank you.